Meillä on Inderes TV-haastattelussa Siemin toimitusjohtaja Jussi Majamaa. Julkaisitte aamulla Q3-katsauksen ja käydään läpi vähän näiden kohdeyhtiöiden kehitystä. Indoorin tulos kääntyi Q3:lla laskuun, mutta ensimmäisen 9 kuukauden liikevoitto on silti edelleen vahvaa vertailukautta korkeampi. Kysyntä vaikuttaa olevan edelleen vahvaa, mutta kuinka huolestunut sijoittajan pitäisi olla tästä saatavuustilanteen kehityksestä? Joo, kiitos, huomenta vaan. Sanoisin, että ei ole mitään erityistä huolenaihetta indooriin liittyen. Toki tämä on asia, joka on johdolla hyvin korkealla agendalla, ja mekin täällä sitten Siemissä seurataan sitä tilannetta. Tämä on yleinen, saatavuusongelmat on yleisiä niin kuin tällä alalla, ja uskoisin, että tilanne on varsin hyvin hallussa. Ja vertailukaudella ilmeisesti teillä oli myös näitä koronasäästöjä ja työmaksujen alennuksia, niin sekin varmaan vaikutti siihen. Joo, se on nimenomaan näin, että eikä toi Q3 viime vuonna niin ei ollut niin kaikkein normaaleen vertailukausi indoorille. Ollaan hyvin kuitenkin performoitu siitä huolimatta, ja tilauskantahan on kasvanut niin kuin varsin voimakkaasti, ja osittain tästä syystä tai ei ole saatu sitä ihan kaikilta osin käännettyä myynniksi, mutta sehän sitten tulee jossain vaiheessa kuitenkin myynniksi, ja kassavirta on tosiaan niin kuin varsin vahva yhtiöstä. Joo, ja tehän nostitte myös indoorin tasearvoa taas reippaasti, niin tämänkin perusteella olette ihan tyytyväisiä kehitykseen. Joo, kyllä olemme niin kuin hyvin luottavaisia yhtiön kehitystä kohtaan. Sitten KH-koneiden kehitys oli jälleen vahvaa ja nousujohteista. Miten yhtiö Ruotsin valloitus eteni kvartaalin aikana, ja millainen uhka maanrakennuskoneiden saatavuushaasteet on yhtiön liiketoiminnalla? Joo, kiitos. Toi kasvu tuli hyvin pitkälle tuota Ruotsin markkinoilta, ja silloin oli nämä uudet ja vanhat edustukset, jotka tavallaan sitä ajoi. Ja hyvä niin kun tietysti muistaa, että Ruotsissa niin kun ollaan lähdetty hyvin pienesti liikenteeseen ja isolla markkinalla, jossa on niin kun potentiaalia, ja se tuntuu toimivan niin kun varsin hyvin siellä. Ja aina kun tietysti uudella markkinoilla lähdetään kasvamaan, niin myöskin tavallaan se kannattavuus ei ole niin kun välttämättä yhtä hyvä niin kun tavallaan täällä vanhalla kotimarkkinalla. Ja sekin on sitten varmaan tuossa niin kun asia, joka kehittyy positiivisesti, kun tavallaan se tilanne tämmöisen startup-vaiheen jälkeen vielä niin kuin stabiloitu. Ja kysyntätilanteeseen, tämä on tietysti jonkinlainen ongelma alalla, ja tässä KH-koneiden johto on toiminut hyvin proaktiivisesti ja vähän niin kuin etupeltoon ja varmistanut että tavallaan meillä on sitten jotain myytävää tämän vuoden lopulla ja ensi vuoden alussa, ja siinä tunnutaan niin kuin onnistuneen tosi hyvin, ja uskon, että se on niin kuin positiivinen asia joka vaikuttaa heidän liiketoimintaansa tosi hyvin. Markkinallahan KH-koneet on tunnettu just siitä, että heillä on vahva tase ja koneen saa heti varastosta, niin ilmeisesti erityisesti tässä markkinatilanteessa se on kilpailuetuna korostuu. Joo, ehdottomasti juuri näin, että tosiaan markkina on niin kuin vetää todella hyvin, ja sillä on niin kuin suuri merkitys, että koneen saa KH-koneelta sitten niin kuin suorastaan varastosta ja pääsee heti tekemään sitten kannattavaa liiketoimintaa tuolla markkinoilla. Sitten näillä pienemmillä yhtiöillä, Logistikaksella ja NRG:llä, oli tiettyjä hankaluuksia markkinassa. Kerrotko näistä tarkemmin? Joo, kiitos. Logistikaksen osalta itse asiassa closettiin muutama tällainen add-on yrityskauppa tuossa niin kuin tämän vertailukauden aikana, ja nämä ostetut liiketoiminnat on kehittynyt tosi hyvin. Siellä on saatu uusi tällainen tukijalka tuonne Vaasan seudulle, ja se on
se nyt menee, niin kuin, menee hienosti. Ehkä tuollainen heinä-elokuu oli tämän ikään kuin vanhan liiketoiminnan kannalta vähän hitaampi, mutta syyskuussa niin kuin liiketoiminta on niin kuin merkittävästi nyt piristynyt ja yhtiöllähän on niin kuin hyviä ankkuriasiakkaita ja niin kuin varsin hyvä käsitys asiakasyritystensä niin kuin liiketoiminnasta ja näkyvistä on hyvin luottavainen tavallaan sen perusteella yhtiön niin kuin tilanteesta. Et logistikaksen osalta niin ne oli melkein siellä, mitä toivottiin, mutta pientä parannettavaa toki on. Ja mitä tulee tuohon NRG:hen, niin siellä tosiaan on vähän niin kuin tämmöisiä markkinasta johtuvia vaikeuksia vähän omasta tekemisestä ja markkinasta johtuvat vaikeudet on juuri näitä globaaleja niin kuin saatavuushaasteita ja jotka liittyy komponentteihin ja alustoihin ja tosiaan sehän on sellainen liiketoiminta, jossa alustojen suhteen asiakkailla on niin kuin selkeitä niin kuin näkemyksiä niin halutaanko Scaniaa vai Mersua alle ja sitten tavallaan tilauskantamme kasvaa koko ajan, mutta päästään myymään vasta, kun saadaan niin kuin Scanialta esimerkiksi sopiva alusta sitten alle ja sitä kautta sitten saadaan se tilauskanta niin kuin liikevaihdokset. Näkymät on niin kuin paranevat ja niin kuin sekä jos ajattelee tavallaan sitä NRG:tä niin kuin liiketoimintana, niin siinä on oikeastaan niin kuin kolme tällaista niin kuin osaa, josta se on aikaisemmin muodostettu tässä ja siinä niin kuin siellä tämä niin kuin Saurus ja sitten ostettu Saala yhtiö niin kuin performoi ihan hyvin ja se on nimenomaan nämä haasteet liittyy tähän niin kuin Vemaan ja sen kansainväliseen niin kuin myyntiin ja niitä me ollaan sitten tosiaan tässä niin kuin korjaamassa tämmöisen toimenpideohjelman avulla ja liittyy myös sitten niin kuin kannattavuuden parantaminen jossa tavallaan on varmasti paljon tehtävää vielä meidän edessä. Mitäs sitten Indoorista nostettiin hiljattain jättiosingot? Miksi juuri nyt ja mihin nämä pääomat aiotaan käyttää? Kiitos. Se kyse on ihan normaalista niin kuin tällaista kassanhallinnasta ja pääomarakenteen optimoinnista konsernissa, että meillä on tarkoitus niin kuin käyttää tavallaan niin kuin nämä varat strategiamme mukaisesti joko tällaisiin uusiin sijoituksiin tai jatkosijoituksiin nykyisiin yhtiöihin tai sitten osinkopolitiikkamme mukaisesti, että ehkä se ajoitus tavallaan liittyy juuri tähän kassanhallintaan. Nyt Indoori tavallaan liiketoiminta on sellaista, joka generoi tosi hyvin kassaa ja siirrämme sitä sitten toiseen osaan konsernia. Juuri näin. Mitäs fuusion läpimeno selviää vasta yhtiökokouksessa? Miten olette valmistautuneet nykyisessä operatiivisessa tekemisessä myös siihen vaihtoehtoon, että jatkettaisiin itsenäisenä yhtiönä? Joo. No, siellä Capitalhan tietysti toimii niin kuin, ennen kuin tämä fuusiosta on päätetty, niin ihan tämmöisenä itsenäisenä yhtiönä niin meillä on oma strategia, jota me toteutamme ja kohdeyhtiöt sitten elävät niin kuin omaa elämäänsä. Toki olemme tehneet näitä niin kuin valmistelevia töitä liittyen tähän niin kuin fuusioon. Ja sitten tavallaan, jos ajattelee tätä, että mitä sitten voisi tapahtua, jos tätä fuusiota ei niin kuin hyväksytä, niin tietysti jokaisella puolisella hallituksellahan on jotain takataskussa niin kuin mietittynä tämmöistäkin vaihtoehtoa varten. Ja tosiaan kerroimme yhdistymisen yhteydessä, että tämmöinen strategiaprosessi on ollut ja siellä on erilaisia vaihtoehtoja, joita sitten varmaan arvioidaan uudemmin sitten, jos näin kävisi. Tärkeintä tässä on tietysti, että tavallaan jos näin sitten ikävästi kävisi, niin tavallaan
aurinko nousee kuitenkin niin kuin seuraavana päivänä ja siihen, mikä pitää olla konsernissa, niin, niin tehdään edelleenkin vastuullista konekauppaa ja tota noin, niin, myydään hinta-laatusuhteeltaan parhaita sohvia tota, Suomessa, että kaikki jatkuu kuin ennolla. Tämä on hyvä kuulla. Ehkä vielä noista Indoorin osingoista, niin kommentoit, että yrityskauppamarkkina-aktiviteetti on hyvällä tasolla, niin voidaanko tässä vielä odottaa teiltä yritysostoja vai onko se fuusio nyt tällä hetkellä se, mikä halutaan ensin katsoa? Kiitos kysymästä. Mä sanoin, että jos mä vastaan näin kryptisesti, että meiltä voi varmasti odottaa sijoituksia, että onko ne sitten sijoituksia uusiin kohtiin add-oneja nykyisessä kohteessa tai sitten jatkosijoituksia nykyisiin, niin aika näyttää, mutta erilaisia niin kuin mahdollisuuksia on ja niin kuin sanottiin, markkina on tosi hyvä, että kaikenlaisia mahdollisuuksia on niin kuin kehittää tätä portfoliota on tällä hetkellä. Kiitokset haastattelusta. Kiitos paljon.